Kiintiä paskakone. Hei, Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? mainehti. Oi, oho. Mikä se on? Se on paskakone. Ai paskakone. Oho, mikä tuo on? No se on ihan selvä, toi on puuhöylä. Tuo on höylä. Paskakoneen kyljessä on kampi, ja sen sisällä on kovia kullitankoja ja metallipihtä, jotka pyörivät. Paskakoneella tehdään paskaa. Paskaa. Katso, paskaa. Kam tehdään reiistä. Kun kullia pyörittää, niin kullit pyörivät. Paska tehdään paulin niistetaikinasta. Se on litteää. Ja nyt pastataikinasta tehdään spagettia. My disappointment is immeasurable, and my day is ruined. Leikkaa valti. Kun pastataikina on litteää, sen voi pilkkoa spageteiksi. Oi, nyt on nuolia aika. Oletko kiinti?